Moi, mä oon Saara Kiventöyry, työterveyshuollon erikoislääkäri ja täällä Kotkan Työterveys Oy:ssä on työskennellyt vuodesta 2017. Meillä on tosi kivaa täällä ja täällä lääkäri saa oikeasti keskittyä siihen lääkärin työhön ja jos tykkää pitää vastaanottoa, niin vastaanottotyötä saa tehdä paljon ja me oikeasti nähdään niitä potilaita, että vaikka sitten etäpalveluja käytetään silloin kun se on järkevää, niin sitten kuitenkin itse lääkärinä tykkään kuitenkin siitä kohtaamistilanteesta ja se on hirveän tärkeää, että sä opit tuntemaan ne sun potilaat, työntekijät ja sitten taas toisaalta ne asiakasyritykset, niin semmoista toteutuu meillä tosi hyvin. No, meillä Kotkan Työterveydessä moniammatillinen tiimi yleensä tarkoittaa sitä, että meillä on asiakasyritykselle nimettynä ihan kuka on se vastuulääkäri, vastuuhoitaja, vastuufysioterapeutti, varsinkin jos on isommasta yrityksestä ja sitten myöskin se työpsykologi siinä tiimissä. Tavoite on tietysti se, että jos meille varsinkin näihin työkykyyn liittyvä ongelma tulee, että se ohjautuu sitten sille omalle tiimille ja me otetaan siitä koppia yhdessä sitten mietitään, että miten se työntekijän asia pystyttäisiin parhaiten hoitamaan ja joskus se alkaa sitten siellä fysioterapiassa ja fysioterapeutti kun toteaa, että ei tämä homma nyt etene ja ohjaa hänet sitten lääkärille takaisin. Siinä nimenomaan sitten ei kenenkään tarvitse yksinään ratkoa siihen työkykyyn liittyvää ongelmaa, että aina tietää keneltä kysyä ja jos sä ohjaat ihmisen jollekin, niin tiedät, että se homma toimii siellä.